Tapaaminen ei ollut niin kauheasti mistään työjutusta muuta kuin vähän. Joo, ei sen kummoista. Niin, tutustuminen. Joo. Mutta ihan mukavalta vaikuttaa. Joo. Joo. Mä luulen, että on huomattavasti parempi kuin edellinen, niin hyvä näin. Joo. No edellinen oli vähän semmonen känkkäränkkä. Aina yksinäinen ja tää on kuitenkin normaali, siis perheellinen, niin ehkä siinä on se ero sitten. Niin. Tai siis ei tälläkään lapset enää kotona asu, mutta tarkoitan, että on kuitenkin lapsi. En tiedä vaikka olisi lapsen lapsia jo, mutta kuitenkin, mutta edellinen oli yksinäinen ollut koko ajan, niin ehkä se sitten heijastuu johonkin.